No niin, mä esittelen nyt tän mun studion laitteistoa vähän tarkemmin ja ohjelmistoja, millä tehdään musiikkia. Elikkä nämä kaikki syntetisaattorit ja muut laitteet ja DJ-laitteet on synkattu toisiinsa midillä ja USB:llä Traktor Pro-ohjelmistoon. Elikkä tässä on tämmönen MIDI-kaapeli, jolla kolme näistä syntetisaattoreista on kytketty toisiinsa silleen, että ne menee samaan tempoon. Elikkä tästä syntetisaattorista menee tähän syntetisaattoriin MIDI-kaapeli, ja tästä syntetisaattorista tähän syntetisaattoriin MIDI-kaapeli. Ja sitten tietysti täällä on mikseri, millä sitten näitä syntetisaattoreita miksataan tähän koko systeemiin päällekkäin. Juu. Katsotaas nyt vähän tarkemmin, että minkälaista soundia sitten täältä voisi tulla. Elikkä pistetään tästä nyt tämmönen mun Stems-tiedosto päälle, elikkä Morpling Original Mix.